5. 2 minuuttia about till start. 2 minutes to start. Varmistapa, että ylätte karttoihin. Karttoihin ei saa lähtövideoidaan. Varaslähdön ottaneet hylätään. Var försiktigt att ni når till kartor. Kartorna får inte beröras. Det filmas orienterare som fuskar diskas. Make sure that you can now reach the map with your hands. You are not allowed to touch the map, or in case who seek will be disqualified. Karttoihin koskea. Lähtömerkki annetaan rynnäkkökiväärillä. Älkää kuunnelko muita merkkejä. Du får inte röra kartorna och startskottet kommer att skjutas med automatkarbin. Lyssna inte på andra signal. You are not allowed to touch the map. You will have shots from assault rifle. Don't listen any other signals. 30 sekuntia. 30 sekunder. 30 seconds. Ottakaa ote kartoista. Olla i kart. The map. Aletaan kosketa silloin, kun napsa alkaa kuulemaan, niin me vedetään irti. Ja näin näyttää siltä, että siellä lähtöauto meinaa jäädä alle, mutta sitten kuski löytää sieltä oikeanpuoleisen pedalin ja polkaisee sen pohjaan, sillä sen verran sieltä lähtee tämä Jukolan sonnilaama vauhdilla, että meinaa jäädä siinä auto alle. Komea on tämä valojono, ja kun se on tässä Mikkelin raviradalla koko leveydeltä, niin enpä ole tällaista näkyä kyllä ikinä nähnyt. Ja kyllä tämä jää kyllä sinne muistojen kirjaan aika lailla pitkäksi ajaksi. Ja nyt saa muuten kannustaa omia ja pistää kättä yhteen ja ääntä ilmoille. Ja näin on, että siinä Janne Salmi menee kakkosena tässä, eli suunnistusmaajoukkueen päävalmentaja on lähtenyt sitten ihan rivakasti, ja meinaako hän ottaa tuon pisteen sitten ensimmäisenä haltuun. Janne Salmi, Turun suunnistajat siellä aivan kärkikahinoissa. Now you know what the bull runners. This is the 1400 Jukola Bulls rushing on to the first control. Here, what a magnificent sight. And close to the top there we saw Janne Salmi, the Finnish national team coach, who obviously is eager to show that he can still run very fast.